Tervetuloa mukaan varustamoon. Me aloitettiin edellisellä kerralla 5 ohjelman sarja, keskustelusarja aiheesta kevyesti keskellä päivää. Ja tämä aihe on vähän provosoiva, vähän hirtehinen, sen takia me puhutaan hyvin vaikeistakin asioista. Semmoisista, jotka yleensä mietitään, että ne ei ole mitään naurunpaikkoja. Viimeksi puhuttiin helvetistä ja tänään on tarkoitus puhua parannuksesta otsikolla Tarvitseeko kristittykin parannusta? Ja niin kuin viimeksi mulla on vieraana hyvä ystäväni päätoimittaja Leif Nummela. Tervetuloa. Kiitos. Sun kanssa on aina mukava jutella, kun samoin. Ei tarvitse kantaa vastuuta, että tuleeko tekstiä. Sulta tulee aina tekstiä, vaikka en sanoisi mitään. Jaa, toivottavasti jotain hyvääkin. Joo, mutta iloitsen. Tämä oli hauska keskustelu, vaikka on vaikeita aiheita. Me puhutaan nyt parannuksen tekemisestä. Ja tämä aihe nousee siitä, että meillä nykyään, mä itse en ole kuullut kauhean usein julistusta, missä kehotetaan tekemään parannusta konkreettisista synneistä. Onko tämä mun kokemus vain yhden ihmisen, saarnamiehen, umpitunnelista katsottua vai onko tämä yleisempi ongelma? Saattaa olla, että mä katson ihan yhtä tunnelista, mutta mun on ihan sama kokemus. Siis jos mä ajattelen yli 40-vuotista uskon taivalta, niin alkuaikoina kuuli paljon enemmän parannussaarnaa kuin nykyään. Se on niin kuin harvinaisempaa ja se on erittäin kurja tila. Se ei ole hyvä. Mitä sä tarkoitat parannussaarnalla? Sitä, että kehotetaan uskovia ihmisiä ja ei-uskovia ihmisiä laittamaan asiansa kuntoon Jumalan kanssa. Tunnustamaan se, mikä omassa elämässä väärin, uskomaan se anteeksi, kääntymään oikealle tielle. Millä alueella sun mielestä tämän ajan, voisiko sanoa, parannusallergia näkyy? Se näkyy siinä, että puhutaan kaikenlaisista asioista, jotka ei nouse suoraan Raamatun opetuksista ja korostukset on eri paikassa. Jos ajattelet vaikka Jeesusta, niin hänen opetuksessaan tämä oli hyvin keskeinen asia. Jumalan valtakunta on tullut teidän keskelle, niin tehkää parannus ja uskokaa Jumala. Siis kääntykää Jumalan puoleen. Tunnustakaa syntinne, uskokaa nyt tämä sanoma, mikä Jeesuksella on anteeksiantamuksesta, asioiden laittamisesta kuntoon, sovinnosta Jumalan kanssa. Uskokaa se, kääntykää hänen puoleensa. Ei tätä saarnaa kovin usein tänä päivänä kuule. Jeesuksen julistus on mielenkiintoinen. Hän ei montaakaan kertaa julista suoraan evankeliumia. Mm. Yksi tai kaksi kertaa. Mm. Mä voin olla väärässä. Sen sijaan Paavali julisti evankeliumin, siis tulkitsi Jeesuksen työtä. Jeesus oli evankeliumi, mutta hänhän julisti lakia. Hän oli menossa ristille kuolemaan meidän syntien puolesta. Ja hänen piti herättää ihmiset tajuamaan tilansa, jotta ne ymmärtäisi sen arvon, kun hän kuolee ristillä. Eli vanhan jaon mukaan hän julisti lakia, jotta ihmiset olisi valmiita kuulemaan evankeliumia. Mistä se johtuu, tämä tämän ajan allergia, parannusallergia? Kyllä se varmaan on väärä Jumalan kuva, väärä kuva meistä itsestämme, väärä käsitys synnin vakavuudesta ja seurauksista. Se koskee vähän kaikkea. Voisiko sen sanoa näin, että se on haluttomuutta tehdä parannusta ja siksi sitä ei puhuta? Toi on erittäin mielenkiintoinen juttu, koska Uusi testamentti puhuu siitäkin, että kaikille, joille Jumala antoi parannuksen armon. Se tilanne, kun mä tajuan mun tilani ja mun tulee hätä kääntyä Jumalan puoleen, mun tulee hätä tunnustaa syntini, mun tulee hätä kuulla, että mä saan anteeksi. Se on Jumalan lahja tää tilanne. Vanhat puhuu etsikon ajasta. Se on hetki, joka on äärettömän arvokas ja sitä ei pidä tuhlata. No,
pitääkö sun mielestä uskovillekin julistaa parannusta? Kun ne on tullut uskoon ja uskonut syntinsä anteeksi, siitä alkaa uusi elämä, niin pitääkö saarnata? Ja jos pitää, niin miksi? Pitää saarnata nimenomaan. Ensinnäkin Raamattuhan opettaa, että parannus alkaa Jumalan huoneesta. Eli se puhdistus alkaa Jumalan huoneesta. Uskovien täytyy ensin laittaa asiansa kuntoon Jumalan kanssa, jotta ne voi sitten viedä sitä sanomaa kaikkialle ympäristöön ja kaikille ihmisille. Ja sen pitää alkaa, sitä tarvitaan, koska me eletään tässä syntisessä maailmassa, jossa jatkuvasti synti pääsee vaikuttamaan meidän ajatteluun, puheeseen, asenteisiin, tekoihin, meidän koko elämään. Ja meidän pitää tehdä parannus. Mä luen tästä yhden kohdan, joka sanoo tämän koko asian. Tämä on ensimmäinen Johanneksen kirja, ensimmäinen luku. Tämä on se sanoma, jonka olemme häneltä kuulleet, jonka julistamme teille. Siis Johannes oli kuullut se Jeesukselta, julisti kristityille. Jumala on valo, hänessä ei ole mitään pimeyttä. Jos sanomme, että meillä on yhteys hänen kanssaan, mutta vaellamme pimeydessä, me valehtelemme, emmekä toimi totuuden mukaan. Mutta jos me vaellamme valossa, niin kuin hän on valossa, meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen, hänen poikansa veri, puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Ja sitten sanotaan, jos sanomme, ettei meillä ole syntiä, me eksytämme itsemme, eikä totuus ole meissä. Jos tunnustamme syntimme, niin Jumala on uskollinen ja vanhuskas, niin että hän antaa meille meidän syntimme anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Ja vielä yksi ae. Jos sanomme, ettemme ole syntiä tehneet, teemme hänestä valehtelijan, eikä hänen sanansa ole meissä. Eli Johannes sanoo, että Jumalan kanssa voi elää vaan Jumalan yhteydessä niin, että elää valossa, siinä Jumalan puhtaudessa ja valossa. Jos ja kun mun elämään tulee syntiä, mun pitää tehdä siitä parannus. Mun pitää, jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen vanhurskas. Tämä oli ensimmäinen jae Raamatussa, minkä mä opettelin ulkoa uskon tuloni jälkeen. 70-luvulla viime vuosisadalla. Ja tämä ensimmäinen jae. Ja tämä on aivan ytimessä koko Uuden testamentin opetuksessa. Että kun sä oot uskova, sä vaellat Jumalan kanssa, sun elämään tulee epärehellisyyttä, epäpuhtautta, jotain haureellista, jotakin. Niin kuin aina tulee ajatuksiin, sanoihin ja tekoihin jossain vaiheessa. Kun sä tajuat sen, älä tee näin, jos sanomme, ettei meillä ole syntiä. Älä kiellä sitä. Älä kiellä myöskään yksityistä tekoa, jos sanomme, että me olemme tehneet syntiä. Tunnusta. Tunnusta niin, Jumalan siihen edessä. Se ei ole ikään kuin sitä, että no mä olen tämmöinen. Mä olen tämmöinen täysin surkea. Ei. Joo. Ei sen kanssa. Tällä ei ole huonon itsetunnon kanssa mitään tekemistä. Tämä on todellisen asioiden todellisen tilanteen myöntämistä. Niin. Jos mä oon ollut epäitsekäs pieni possu kotona, mun tehtävä on tunnustaa vaimolle, että anteeksi kun mä olin niin ärtynyt ja anteeksi kun mä sanoin niin pahasti. Se on vaan tosiasioiden tunnustamista, että mä olin ärtynyt ja mä sanoin pahasti. Niin, niin. Ja sama juttu on suhteessa Jumalaan, kun mä tajuan joskus. Mun elämässä on aina enemmän syntiä kuin kukaan meistä tajuaa. Meillä on aina enemmän, mutta niin, silloin kun me saadaan se armo Jumalalta, että mä näen, niin, että nyt mä kerta kaikkiaan oon menossa väärään suuntaan. Tämä suhde tai tämä ei ole Jumalan mielen mukainen tai tämä toiminta ei ole rehellistä, ei kestä päivänvaloa tai jotain muuta tällaista, niin mun pitää tunnustaa se Jumalan edessä ja tehdä siitä parannusta. Kun tätä ei opeteta, niin meillä tulee tilanne, että uskovat elää kaikenlaisessa tunnustamattomassa synnissä ja elää kaikenlaisissa rötöksissä välillä pahemmin kuin ei-uskovat. Kun kukaan ei saanaa niille parannusta Jumalan sanasta, että sun pitää kääntyä, että sä voi niin kuin laiminlyödä Jumalan suhteessa hoitamista. Jumala on aina yhtä pyhä. Hän vihaa syntiä yhtä paljon lastensa elämässä kuin niiden elämässä, jotka ei ole vielä hänen omiaan. Ja hän haluaa, että me
tunnustamme, hän on enemmän kuin valmis antamaan anteeksi. Tämä on niin ihana kohta tämä, että antaa synnit anteeksi ja puhdistaa kaikesta. Kaikesta. Mitä, kun sä katsot tämän ajan kristillisyyttä omaa elämää ja meitä kaikkia, jonka keskellä, me ei voida lukea itsemme pois tämän ajan kristillisyydestä, me ollaan osa tätä. Niin mitkä asiat erityisesti sun mielestä on semmoisia, jotka vaatii sitä, että me tehdään parannusta? No mä otan kaksi. Mihin sä haluaisit painaa sormessa? Kaksi asiaa. Yksi on se, että meidän arvomaailma ei ole semmoinen kuin Jumalan arvomaailma. Mä tarkoitan nyt tällä en sitä yleistä puhetta arvomaailmasta, vaan tarkoitan sitä, että ne asiat, jotka on Jumalalle tärkeitä ja arvokkaita, ne ei ole aina meille tärkeitä ja arvokkaita. Silloin täytyy tehdä parannus. Mä tarkoitan semmoisia asioita, että Jumalalle on aina hirmuisen tärkeä ihmisen pelastuminen. Sekä mun pelastuminen, mun läheisten, mun perheenjäsenten, mun sukulaisten, mun ystävien, mun työkavereiden, lopulta koko maailman pelastuminen on Jumalan sydämellä. Voiko sanoa, onko se meidän sydämellä? Kaikkein tärkein asia Jumalan mielestä. Niin. Joo. Niin. Mitä hyötyä siitä, vaikka voittaisit omaksesi koko maailman, sanoi Jeesus, mutta saisit sielullesi vahingon. Eli onko tämä mun tärkein asia? Joo. Se on Jumalan tärkein asia. Jos ei se ole mun tärkein asia, mun pitää tehdä parannus. Mun pitää mennä Jumalalle ja sanoa, itse asiassa, jos olen henkilökohtainen, tänä aamuna rukoilin tätä autossa ajaessa tänne. Jumala, mä ajattelin niin monia asioita. On ollut kesäloma, on monia asioita, jotka on mielessä. Ei ne vääriä, jos sä ajattelet, että sä tarvit uuden auton ja sun täytyy muuttaa, sä mietit asut. Ei ne väärin, mutta nyt on kysymys tästä, onko mun sydämellä ne asiat, mitkä on Jumalan sydämellä? Onko mun prioriteetit kohdallaan? Onko mun arvojärjestys kohdallaan? Jos ei ole, niin tee parannus. Miksi? Koska vain silloin, kun sulla on ne asiat tärkeitä, mitkä on Jumalalle tärkeitä, sun elämästä tulee siunaus ja itse asiassa uskaltaisin sanoa jopa näin, tietty onnellisuus, autuasta on olla, rauha. Rauha ja autuus on olla Jumalan tahdossa ja Jumalan lähellä. Jos kaikki muut asiat täyttää mun mielen ja mä en voisi vähempää välittää omasta tai muiden pelastuksesta, niin pitää tehdä parannus. Tämä on ensimmäinen asia, mitä mulle tuli mieleen. Sitten on monia muita konkreettisia asioita. Tietysti tänä aikana tämä on tämmöinen monella tapaa niin kuin seksuaalisesti vääristynyt aika. Nämä seksuaalielämän alueen synnit on sellaisia, joissa meidän tulisi tehdä parannus. Aloittaen itsestämme, ajatuksista, sanoista, teoista. Onko meidän asenteet oikeat? Ymmärretäänkö me, kuinka paljon Jumala arvostaa yksi avioisuutta miehen ja naisen välillä? Kuinka tärkeä asia se on hänelle? Kuinka Jumala suhtautuu torjuvasti uskottomuuteen, vaimonsa tai miehensä hylkäämiseen? Just oli jossain tällainen otsikko, että mä nyt vaan lainan tätä otsikkoa, mä en pysty edes sanomaan sitä kuinka totta, mutta oli tämmöinen otsikko, että yli 50-vuotiaat naiset ennätysvauhtia jättää miehensä. Kunnioituksella ja rakkaudella sanottuna pitää tehdä parannus, se on väärin. Se on syntiä jättää puolisonsa. Onko se meidän mielipide vai onko se Jumalankin mielipide? Mä lainaan nyt sitä, mitä Jumala sanoi. Minä, Herra, vihaan hylkäämistä. Täytyy olla tarkka. Mä nuoruudessa aikoinaan, kun me tunnettiin jo silloin ja näin. Ja tietysti niin kuin kaikki muut, ja mikä on ihan oikein, mä seurustelin. Mun piti lopettaa yksi seurustelusuhde. Mä en kokenut, että se on oikea, pitää edetä. Mä luin tämän kohdan, että minä Herra, vihaan hylkäämistä. Mä onneton sovelsin sen seurusteluun. Jumalan tahdon mukaisen seurusteluun. Ei se tarkoita sitä. Joo. Se tarkoittaa sitä, että kun sä oot luvannut Jumalan edessä rakastaa hyvässä ja pahassa ylä- ja alamäessä, niin sä siitä ei saa poiketa. Mennään sitten me ei sovittu, että tästä puhutaan, mutta nyt puhutaan. Otetaan tilanne, jossa tätä katsoo ihmiset, monta ihmistä, voi olla monia ihmisiä, joiden elämässä on tapahtunut avioero. Ja se on heille kipeä, se on syyllisyyden paikka. Teinkö mä oikein? Pystyinkö mä uskoa anteeksi? Niin miten mun pitäisi siinä tilanteessa, kun
asiat ei ole mennyt niin kuin Strömsössä. Niin miten mun pitäisi nyt suhtautua siihen mun avioeroon, uudelleen avioitumiseen, avioeroihin tai uudelleen avioitumisiin? Miten mun pitäisi suhtautua siihen? Onko tässä semmoista tilannetta, että pitääkö mun tehdä parannusta? Kun sä teet parannuksen, sä käännyt Jumalan puoleen. Kun sä käännyt Jumalan puoleen, sä käännyt siinä tilanteessa, sillä elämän historialla, mikä sulla nyt on. Ja Jumala ei rupea käsittelemään sun asiassa jossain hypoteettisessa tilassa, jossain niin kuin kuvitellussa niin, tilassa, vaan niin. Siinä tilassa, missä sä nyt olet. Tästä eteenpäin. Tästä eteenpäin katsotaan. Joo. Mut me ei saada sekoittaa kahta asiaa. Jumalan sana sanoo esimerkiksi, mä otan toisen asian, jotta mä voin vastata sun kysymykseen. Jumalan sana sanoo, että jo haudellinen katse on syntiä. No jos mä totean omassa elämässäni, että mä en katso puhtaasti, niin en mä voi lähteä siitä, että okei, no toi on ihan höpöä toi, mitä Jumala sanoo, mitä Jeesus opetti. Vaan se on voimassa, se on totta. Eli mitä mä teen? Mä tunnustan, että se on totta. Että se on totta. Joo. Sä oot oikeassa, Jumala, mutta mä oon rikkonut. Joo. Ja mä just sanoin, että tää on ihana kohta. Jos me tunnustamme syntimme, oli ne mitä vaan, oli ne minkälaisia tahansa, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhuskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryystä. Kaikki vääryys, kaikki väärät valinnat, kaikki väärät ratkaisut sun elämässä. Kaikesta siitä sä voit saada anteeksi, mutta se ei koskaan poista sitä, että se mitä Jumala sanoo on aina voimassa. Ja Jumala sanoo, että sä et saa hylätä puolisoasi. Se on voimassa, mutta on olemassa anteeksiantamus, jos mä olen tehnyt väärin. Mutta sitten tulee se kysymys, että miten mä sitten elän tämän nykyisen puolison kanssa? Elänkö mä hyvällä omalla tunnolla, jos mä oon tunnustanut, että mä oon tehnyt väärin, sitten ei saa enää takaisin. Voinko mä elää nyt tästä eteenpäin hyvällä omalla tunnolla Jumalan valkeudessa, Jumalan valossa? Taas ennen kuin vastaan sulle, niin otan toisen asian. Koska mulle sanottiin kerran, kun tästä keskusteltiin, niin mulle sanoi yksi ihminen, helppo sun on puhua. Ja tarkoitti, että kun sä et ole käynyt läpi niin, näitä ja niin. Näitä kokemuksia. Meidän pitää olla hyvin varovaisia, kun me sanotaan, no kukaan ei tiedä. Et sä tiedä, kuinka helppo mun on. En mä tiedä, kuinka helppo sun on. En mä tiedä, mikä on se helpoin ratkaisu. Onko se helpoin ratkaisu pysyä siinä? Onko se todella helpoin ratkaisu? Niin. Minkä oot luvannut? No, tämän jälkeen palaan tähän sun kysymykseen, että en mä voi elää jotain muuta elämää kuin sitä, mitä mulla on tänä päivänä. Niin. En mä voi palata mun historiaan, mä en voi poistaa sitä, mä en voi muuttaa sitä. Mä seison tässä tänään kaikilla sillä historialla, kaikilla niillä synneillä ja kaikilla sillä vääryydellä, mitä mun elämässä on. Ja myös kaikilla sillä hyvällä, mitä Jumala on antanut. Ja tällaisenaan minä tunnustan. Yksi, Jumala, sä oot kaikessa oikeassa. Kaikki, mitä sä sanot, on totta. Kaksi, mun elämässä on paljon syntiä. Ja paras, kolme, kiitos, että sä oot luvannut antaa anteeksi, kun mä tunnustan kaikki syntini. Kiitos, että mä saan nyt olla sun puhdistettu, vanhurskautettu, Jeesuksen veressä anteeksi saanut lapsesi. Tässä ja nyt, tänään. Mutta me ei voida ruveta käymään kauppaa Jumalan kanssa, selittämään jotain, mikä on väärin oikeaksi, vaan meidän täytyy tunnustaa se, mikä on Jumalan sanan opetus. Ja sitten me saadaan myös vastaanottaa hänen täydellinen rakkautensa. Ei se ole niin, että Jumala piinaa sua kaikilla menneillä asioilla. Hän sanoo, katso, minä teen uutta. Mutta tässä on sitten se, että miten mä tästä eteenpäin sanon toisille. Mitä ratkaisua mä suosittelen? Suositteleks mä sitä ratkaisua, jonka Jumala olisi halunnut munkin kohdalla, mutta mä en pystynyt siihen oma heikkouteni syntini tähden. Vai suositteleks mä sitä samaa ratkaisua, minkä mä niitä vääriä ratkaisuja, vai suositteleks mä Jumalan tahdon mukaista ratkaisua tästä eteenpäin toisille? Vielä kolmannen kerran mä teen niin, että mä puhun jostain muusta. Lyhyesti, meillä kohta rupeaa aika loppuun. Avioliittoneuvojat, ammattilaiset, niin. Jotka tekee yötä päivä tätä työtä, ne sanoo, että suurin, ainakin päivät,
äiti puolet niistä. Ne sanoo näin, että suurin osa, tai ainakin suuri osa avioeroista on turhia. Niin. Valtavan monet eronneet ihmiset sanoo näin. Mä väitän, että jos tätä sovellettaisiin avioliittoon. Mä puhun nyt siitä avioliitosta, missä mä ja sä nyt oot, missä kaikki nyt on. Sovella tätä. Kun tulee synti, kun tulee kränää, kun tulee erimielisyyttä, rakkaudettomuutta. Mä tiedän, että tämä ei ole kiva sanoa, eikä tätä saarnata, mutta tee parannus. Mä saarnaan tätä itselleni. Pyydä anteeksi. Nöyry. Rakkaudella on tapana, ihan kaikki aina, mutta hyvin usein synnyttää vastarakkautta. Mene vastaan. Tee niin kuin Jeesus sanoi, mene se ylimäärän. Jos hän pyytää sinulta yhtä paitaa, niin anna hänelle kolme. Jos hän, se ei ole paljon yleensä, mitä pyydetään. Kränät tulee pienistä asioista kasvaa suureksi. Tee parannus. Joo. Sama kaikissa muissa ihmissuhteissa. Tämä on Jumalan lääke meidän elämään, että me käännytään nöyrästi hänen puoleensa ja tunnustetaan. Me käännytään myös toistemme puoleensa. Sori, mä sanoin tosi pahasti, mä oon pahoillani. Tämä on parannuksessa elämistä. Meillä on 3 minuuttia aikaa ottaa yksi asia esiin. Ja se on se, että kun on vaikea uskoa anteeksi syntejä, niin me tarvitaan silloin joku, jonka kanssa me voitaisiin mennä Jumalan eteen ja tunnustaa niitä syntejä ja kuulla siitä, että me saan anteeksi ja me voi jatkaa. Miten tärkeä sun mielestä on löytää semmoinen ihminen, jonka kanssa voisi elää tällä tavalla valkeudessa? Äärettömän tärkeä. Tosi tärkeä asia. Hyvä, että otit esille. Koska tästä täytyy kehottaa jokaista. Hanki itsellesi joku luotettava, mielellään pastori, samaa sukupuolta oleva henkilö, jonka... Ei tarvitse olla mun mielestä pastori kyllä. No ei välttämättä aina. Totta, olet oikeassa. Joo. Mutta joku semmoinen luotettava vanhempi kristitty, kokeneempi kuin sinä, johon sä voit luottaa. Pastorissa on se hyvä puoli, että niillä on yleensä vaitiolovelvollisuus. Niin pitäisi olla kaikilla muilla. No pitäisi, moraalisesti kyllä. Ja elää hänen kanssaan tätä valkeudessa vaeltamista. Joo. Kerro hänelle, mikä on vaikeeta, mikä painaa. Kerro, tunnusta syntisi. Jos lähtökohtahan on se, että mä luen Jumalan sanaa, mä tunnustan Jumalan edessä yksityisesti rukouksessa. Niin. Mutta mä voin myös tunnustaa toiselle kristitylle. Hän voi lulistaa mulle synnin päästön. Tämä on niin vanha tapa, kun on kristittyjä ollut olemassa. 2000 vuotta. Ne on valtanut valkeudessa myös, niin kuin, että se toinen on ikään kuin semmoinen lähettiläs siinä Jeesuksen ja mun välillä, että mä kerron hänelle niin kuin mä kertoisin Jeesuksen ja hän julistaa. Sitten hän myöskin voi antaa hyviä neuvoja hän voi toimia peilinä mun elämässä ja mentorina, neuvojana. Tämä on hyvin tärkeää. Mä jokaiselle kristitylle suosittelen. Sun pitäisi olla joku, jolle sä voit soittaa melkein minä vuorokauden aikana tahansa ja sanoa, että nyt voitko kuunnella. Mä itse kokenut, että semmoinen syyllisyyden kierre katkee silloin, kun toinen julistaa 300 kilometrin päästä, että sun synti sun anteeksi. Kyllä. Se on ihana etuoikeus. On. Mutta sitten on parannuksen tekemisessä semmoinen, joillakin on, jotkut tekee parannusta uudelleen ja uudelleen ja uudelleen, eikä jaksa uskoa sitä, vaikka kuinka tunnustaisi. Vaikka tunnustaisi piispojen paavien edessä, että mä oon tämmöistä tehnyt ja saanut synnin päästöä ja silti ei jaksa uskoa, anteeksi, minuutti aikaa, miten siinä... Sä säästit parhaat kysymykset loppuun. Tässä voi olla yksi valtava väärinkäsitys. Me ei ensinnäkään koskaan saada syntejämme anteeksi sen takia, niin, että me tunnustamme ne. Vaan Jeesus antaa ne synnit anteeksi, koska hän kuoli Golgatan ristillä. Niin. Vaikka mä olisi ikinä ehtinyt tunnustaa ensimmäistäkään, mutta jos mä uskon häneen. Mutta kun mä vaellan hänen kanssaan, niin kuin käytiin se kaikki läpi jo, niin tulee semmoista asiaa mun elämään. Mulla on tarve tunnustaa, mä tunnustan kerran ja uskon sen anteeksi. Sen jälkeen ongelma on se, että mä en usko sitä, mitä Jeesus sanoi. Mä en usko, että hän sanoi. Moni piinaa itseään uudestaan samoilla synnillä. Jeesus on jo kauan sitten sanonut, poikani, tyttäreni, ole turvallisella mielellä. Kaikki sinun syntisi annetaan sulle anteeksi. Ja sitten me piinataan itsemme menneisyyden asioilla ja valinnoilla ja synneillä, joita me ei saada enää muutetuksi. Usko nyt, että Jeesus rakastaa sua, on kuollut sun puolesta, antaa sulle synnit anteeksi.
elä hänen kanssaan parannuksessa. Ja silloin voi olla tarvetta sitten muunlaisesta avusta, jos, eikä niin kuin synnin tunnustamisesta. Kyllä. Ja kenties sieluhoidosta ja oman itsetunnon ja monien semmoisten ongelmien kanssa sen hoitamisesta. Monet asiat on jotain muuta. Ei me olla tässä sanottu, että kaikki asiat ratkeaa, kun sä tunnustat syntis. No. Syntiasiat ratkeaa, kun sä tunnustat. Muuta siihen tarvitaan muuta apua. Se on totta. Kiitos. Tästä olisi voinut jatkaa kuinka paljon. Ja kiitos sulle, kun olet ollut mukana. Me jatketaan jälleen kahden viikon kuluttua näitä kevyesti keskellä päivää -sarjaa. Ja otetaan yhtä tiukka setti silloin. Ja jos sulla on joku asia, mitä sä et jaksa uskoa anteeksi, mä sanon nyt, että Jeesuksen nimessä saat uskoa sen anteeksi. Kerta kaikkiaan. Jeesus on kuollut sen puolesta, sovittanut sun kaikki synnit. Aamen. Me jatketaan kahden viikon kuluttua ja siihen asti ei muuta kuin raakasti siunausta. Moi moi.